Annu Väisänen, Kiekko Vantaan A-nuorten ensi kauden päävalmentaja. Tervetuloa muikkuihin. Kiitos paljon. Millä mielin hyppäät ensi kaudelle tuohon tehtävään? Erittäin hyvillä mieli, että hyvä haaste itselle ja innolla odotan tehtävää. No sulla on nyt toinen kausi P2 SM-sarjan joukkueen päävalmentajana ja siellä on tulokset ollut aika hienoja nyt joukkue toisena ja taistelee Suomen mestaruudestakin siinä ikäluokassa, niin kerro vähän, miten siellä on hommat sujunut? No kausi lähti hyvin käyntiin ja on saatu hyvin voittoja ja näin, mutta tietty matkan varrelle kuuluu ylä- ja alamäki ja alamäet sitten kasvattaa kyllä joukkuetta ja pelaajia tulevia koitoksia varten. Tällä hetkellä on vähän ollut vaikeaa, että ollaan hävitty pelejä, vaikka ollaan oltu pelin päällä, mutta maalinteko on ollut vaikeaa. Siitä kun noustaan, niin taivas on vaan rajana. No sulle tulee tuttu apuri P2-luokasta nyt myöskin mukaan muikkuihin. Kuinka hyvä juttu se tavallaan on, että siinä on heti kaksi toisilleen tuttua herraa tekemässä hommia? No totta kai se on apu, että on tuttu Aisa-pari siinä, että siihen ei mene aikaa, että pystyy keskittyä heti pelaajien tarkkailuun ja heidän kehittämiseen. No Kiekko-Vantaa tulee ensi kaudellakin aloittamaan nuorten mestiksestä ja siitä sitten taistelemaan taas nuorten SM-liigapaikasta. Minkälainen ajatus sulla on tavallaan siitä ensi kaudesta vähän tavoitteidenkin osalta jo, missä Kiekko-Vantaa haluaa olla ensi kaudella? No Kiekko-Vantaa haluaa olla luistelevin ja ahkerin työtä tekevin joukkuesarjassa, että siitä lähdetään ja sitten tulos tulee hyvän suorittamisen johdosta, ettei lähdetä hakemaan voittoja voittamisen takia, vaan kehittää pelaajia peliä. No sulla hieno pelaajaura taustalla, se kruunu sieltä 2006 keväältä HPK:n kanssa Suomen mestaruus. Millainen valmentaja sit puolestaan on Hannu Väisänen? No rehellinen ja aito ja oikeudenmukainen, että niillä arvoilla mennään. No sä oot itse vantaalais kasvatti ja tässä seurassa nyt työskennellyt tässä näin, niin mitä Kiekko-Vantaa sulle merkitsee? No totta kai kasvattaja seura Tippurilla Jääveikot, mikä on nykyään Kiekko-Vantaa Itä. Että itse tuosta muutaman kilsan päästä kotosi ja siellä edelleen asun, niin lähellä sydäntä on. No sä kun oot nähnyt tästä läheltä sitä, missä Kiekko-Vantaa organisaationa menee, niin missä tällä hetkellä liikutaan? Kaikki A, B, C, B2 tällä hetkellä SM-sarjassa, niin ainakin junioripuolella menee luja. Joo, kyllä. Hyvässä mallissa on nousujohteisiin kausi ollut tässä viime kaudet, että on saatu arki kuntoon niin sanotusti, että se on iso juttu pelaajien kehittämisen kannalta. No siellä tulee olemaan myöskin ensi kaudelle sulle tuttuja pelaajia tuossa muikkujen miehistössä, kuinka tavallaan toi joukkueen rakentamisprosessi, missä vaiheessa se starttaa ja minkälaisia pelaajia ehdottomasti sä haluat sitten taas muualta sieltä ehkä tuoda siihen joukkueeseen? No kartoitetaan tässä ensi kuun aikana ja sitten käydään tuossa pari-kolme viikkoa jäällä huhtikuussa ja sitten siellä huhtikuun lopussa lyödään kesänippuun kasaan ja kyllä ulkopuolelta tulevat, niin jos meinaa syrjäyttää vantaalaisen pelaajan, niin pitää olla myös vahvistus. Kiitos.